se pintatason propaganda, niin se on usein vastakkainen sille todellisuudelle. Et niin kuin sä toit esille sen, että tässä korostetaan nyt, että ikään kuin työläiset protestoi. Ja että työläiset on yhtenäisiä tässä. Kun käytännössä siellä on tietty ammattiyhdistyseliitti, joka tekee näitä päätöksiä, ja sitten se ryhmäpaine, sen avulla alistetaan yksittäinen työläinen, joka haluaa tehdä työtä. Kyllä mäkin muistan joskus silloin opiskeluaikoina, niin marxilaiset järjesti yliopistossa lakkoja. Ja mä itse olin yksi niistä, jotka kieltäytyi menemästä näihin yliopistolakkoihin. Mä menin luennoille, kun vaikka siellä oli ne luentojen ovilla ne vartijat, jotka yritti fyysisesti estää sitä. No eihän ne sitten lopulta pystynyt estämään, mutta mä tarkoitan siis sitä, että aina kun tulee tämmöinen kaunis puhe tähän pinnalle, jolla peitetään sitä karua todellisuutta, että työläisiä estetään tekemästä esimerkiksi työtään tai opiskelijoita estetään opiskelemasta. Siksi, että jotkut ajaa jotain politiikkaa, joku eliitti tässä tapauksessa, niin kuin ammattiyhdistyseliitti tai silloin ylioppilaskuntaeliitti, niin me ollaan silloin orwellilaisessa maailmassa. Ja tässä niin kuin olisi hyvin tärkeää kuitenkin osoittaa sitä omaa itsenäistä harkintaa ja omaa itsenäistä toimintaa, koska tässä samalla sitten, kun meidät pakotetaan toimimaan vastoin vakaumuksiamme, niin meidän vakaumuksiin vaikutetaan. Eli sehän on se paras tapa siis myöskin. Se on yleensä siis klassinen tapa, kun tehdään jotain väärää, niin saattaa kaikki osasyylliseksi. Siis sehän oli aina, se on aina totalitarismin niin kuin ydin. Että sut pakotetaan jotenkin osasyylliseksi siihen. Esimerkiksi juutalaiset pakotettiin keskitysleireissä tekemään kaikki likainen työ siellä. Edellytyksenä sille, että ne saa olla vähän aikaa vielä hengissä. Sitten kun ne alkaa nääntyä, niin ne menee itsekin kaasukammioon. Ja joku harva sitten pelastuu sieltä. Mutta sen pelastuksen edellytyksenä on sen, että hän on koko ajan tehnyt yhteistyötä sen tuhoamisjärjestelmän kanssa ja edistänyt sen niin kuin tehokasta toimintaa. Eli tämä on se totalitaarinen menetelmä. Ja nyt sitten tämän tyyppiset lakot, jotka on poliittisia, niin siellä kyllä pitäisi varjella sitä yksilön vapautta, koska nämä nyt maksaa yhteiskunnalle. Ja ne lopulta maksaa meille jokaiselle veronmaksajina. Ja jos niin kuin vaaleilla valittu hallitus on päätynyt tässä tapauksessa joihinkin toimenpiteisiin, ja sitten ne ihmisiä, jotka on äänestänyt sitä hallitusta, pakotetaan toimimaan vastoin sitä omaa äänestyspäätöstään, niin ei se sovi demokratiaan. Ei, se on täysin ristiriidassa demokratian kanssa.